No niin, hyvä kuulija tai katselija. Tervetuloa meidän ihka uuteen Forest Innovation Talks podcast-sarjaamme. Tässä podcastissa meidän idea on puhua siitä, miten innovaatiot puu- ja metsäalalla muuttavat maailmaa ja miten tutkimusyritykset, ihmiset kohtaavat täällä meillä Helsingin yliopiston Viikin kampuksella. Ja ehkä erityisesti lähestytään innovaatiot tästä niin kuin siitä näkökulmasta, että miten moninaista innovaatiotoiminta näyttäytyy meidän yliopistolla. Ja meillä on ajatus tänne kutsua erityyppisiä asiantuntijoita, erityyppisiä tutkijoita ja ihmisiä, joilla on omanlainensa kokemus tähän asiaan. Ja nyt meillä on ensimmäisenä vieraana sitten Risto Kasanen, vanhempi yliopiston lehtori ja metsätieteiden osaston johtaja. Ja ehkä tässä pitäisi myös itsensä esitellä ennen kuin mennään eteenpäin, niin mä olen Pohjolan Mikko, vedän täällä Viikissä Viikki Wood and Forest Innovation Hubia, jossa me keskitytään innovaatiotoiminnan edistämiseen ja erityisesti tutkimuksen ja elinkeinoelämän rajapinnassa. Mutta pidemmittä puheitta mennään varsinaisesti asiaan ja ruvetaan juttelemaan Riston kanssa päivän teemasta. Eli ensinnäkin tervetuloa ja hienoa, että lähit meidän vieraaksi. Hienoa, että olit rohkea ja lähit meidän ensimmäiseksi vieraaksi erityisesti. Mutta lähdetään kevyesti liikkeelle. Mitäs sulle näin keväästä kuuluu? No kiitos Mikko. Oli tämä yllätys, että pääsin tähän heti avaamaan tämän teidän podcastisarjan. Mä aloitin tosiaan vuodenvaihteessa, aloitin metsätieteiden osaston johtajana ja nyt alkaa olla se vaihe keväästä, kun alkaa hahmottamaan, että minkälaisia työtehtäviä tähän kuuluu. Ja voisi sanoa, että tässä pikkuhiljaa se alkujännitys siitä alkaa helpottamaan ja vähän jo ymmärtää, mistä asioista pitää huolta ja mitä pitää muistaa arjessa. Tietysti se sellainen tehtävien iso kuva on kyllä myös hahmottunut, mutta myös ne pikkuyksityiskohdat, mitä pitää muistaa, että minä päivänä pitää muistaa likata ne tunnit sitten, että kaikkien tunnit kirjautuu oikeille projekteille. Kyllä, ymmärrän hyvin. Se on sinänsä tästäkin teemasta varsin kiinnostavaa, että pääsee näkee meidän yhteisöä eri näkökulmasta. Mutta kerro vielä omasta taustasta ja mitä sun tutkimus on ja on ollut ja mitä sun työtehtäviä muuten tällä hetkellä kuuluu. No jos aloitetaan sitä taustasta, niin mä valmistuin metsänhoitajaksi Joensuun yliopistosta 90-luvun puolivälin laman aikoihin. Sitten siinä satuin pääsemään siihen ensimmäiseen tutkijakouluun, niiden rahoitettuihin paikkoihin, jossa itse asiassa oli nykyisiä kollegoita, eli varmaan se valinta sitten osui ihan hyvin kohdalle ainakin omasta näkökulmasta, että tutkimus lähti sitten näyttäytymään hyvin mielenkiintoisena itselle. Mä tulin sitten tekemään väitöskirjaa tänne Helsinkiin, Viikkiin. Vähän ennen kuin väitöskirja oli loppu, niin mä sitten loikkasin Metsäntutkimuslaitokselle sellaiseen teollisuuden rahoittamaan haapatutkimushankkeeseen, jossa oli sitten muutaman vuoden. Sitten siinä oli erilaisia, itse asiassa sellainen innovaatioihin liittyvä hanke oli siinä, mitä sitten pyöritettiin ja mä työskentelin siinä. Se oli osittain yritysrahoitteinen, että mulla oli itse asiassa siinä muutaman vuoden yritysrahoitteinen putki. Ja sitten mä palasin tänne Viikkiin, mä hoidin professuuria pari vuotta. Sitten erilaisissa tutkimus- ja opetustehtävissä tässä pyörinyt, pikkusen enemmän profiloidun opettajaksi kuin tutkijaksi. Toki tutkimus on kulkenut siinä mukana, että mulla on varmaan semmoinen keskimääräisen yliopiston lehtorin tutkimustuotos taustalla. Ja nyt on sitten tähän johtamiseen päätynyt syystä tai toisesta, mutta tämä tuntuu kyllä hyvin motivoivalta. Vastasinko minä sun kysymykseen? Kyllä, muun muassa. Ja tosi mielenkiintoista kuulla ja toi tausta, että olet pitkään tosiaan vaikka näin kun ruvetaan olemaan tämmöisiä keskikäisiä miehiä, niin se tuntuu vähän välillä paikalta puhua pitkistä ajoista, mutta ollaan rehellisiä. Pitkään olet alalla ollut ja nähnyt eri näkökulmista ja tutkimuksen tekemistä, niin miten, ja sitten toinen osa tässä, että kun innovaatio on hyvin laaja ja isokin sana ja laaja käsite ja monesta tapaa lähestyttävä,
Miten sä itse näet tällä hetkellä, että miten innovaatiot tai innovaatiotoiminta on osa sun työtä? No, tutkimushan niin kuin on oikeastaan innovaatiota. Toki mä oon kuullut teidän innovaatio-ihmisten sanomaan, että se on innovaatio siinä vaiheessa, kun joku alkaa saamaan rahaa jostain. Mutta sanoisin, että tutkimus on kyllä hyvin monessa paikkaa hyvin lähellä sellaista niin kuin innovaatiota. Ja sitten tämä tämänhetkinen työ tietysti, kun meillä on täällä Viikissä tämmöinen innovaatiohubi. Eli selkeästi niin kuin rakenteellisemmin viedään niitä innovaatioita, tutkijoiden ideoita, innovaatioita eteenpäin. Niin toki tällainen tehtävä osastonjohtajana, joka tehtävä on oikeasti niin kuin hoitaa, että siellä on työskentelyolosuhteet kunnossa, niin tällainen niin kuin tuki sille innovaatiotoiminnalle tulee siitä automaattisesti. Ja kyllä meillä niin kuin tutkimustaustassa, muistan varsinkin menneinä aikoina, niin paljon olisi ollut opittavaa näistä nykyisistä innovaatiolähtöisistä, että ajatellaan sitä innovaatiota, se keksintö tai innovaatio tai mikä idea se onkaan siellä taustalla, niin se ei ole niin kuin sellainen, se tulee päästä, niin se on sitten saman tien sen organisaation yhteistä omaisuutta jossain. Mutta että voisi vielä enemmän niin kuin viedä niitä sitten siihen vaiheeseen, että joku niistä sitten ansaitsee jotain. Kyllä. Ja toi on juuri näin, että monesti tässä kun puhutaan ja käytetään yhtä tämmöistä laajaa käsitettä, niin ne tavallaan ne tarkemmat yksityiskohdat hämärtyy, mutta sitähän se paljon on, että tutkimus on hyvin lähellä sitä semmoista, kun mietitään innovaatiotoimintaa, ja sieltähän se perustuu, että luodaan uutta tietoa, joka on lähtökohtaisesti jollain tavalla jossain vaiheessa sovellettavissa ja hyödynnettävissä. Eli meidänkin näkökulmasta se on vaikka käytetäänkin niin kuin vapaamuotoisesti sanaa innovaatiot, niin se on hyvin niin kuin, tavallaan iso kokonaisuus ottaen huomioon niin kuin ihan se perusidea, keksiminen, prosessit ja kaikki sitten matkalla kohti sitä, että joskus se on niin kuin ikään kuin määritelmän mukaan innovaatio, eli uusi palvelutuote markkinoilla, mutta meillä kun ollaan yliopistolla, niin se on paljon enemmän sitä niin kuin ennen tätä vaihetta olevaa ja vähintään yhtä tärkeää kuin se markkinoilla oleva. No, miten sun omat käytännön kokemukset niin keksimisestä, innovaatiotoiminnasta tähän? No itse asiassa mulla on siltä ajalta, kun oli sellainen niin kuin puolet ja puolet työsuhde Metsän tutkimuslaitokseen ja sitten oli Helsingin yliopistoon. Sellainen tietynlainen jaettu positio, niin siinä sitten siellä lähdettiin kehittelemään projektia, jossa oli ajatus, että tehdään niin kuin biologista torjunta-ainetta, parannetaan sitä ja mulla siinä sitten tuli mieleen, että todennäköisesti en ollut ainoa, jolle se on niin kuin maailmanhistoriassa tullut se asia mieleen, että voisiko niitä sieniä jalostaa samalla tavalla kuin ihan mitä tahansa lehmiä tai hevosia tai vaikka koiranpentuja. Nykyisin harrastan koiran kasvatusta. Niin sehän perustuu siihen, että otetaan hyvät fenotyypit, laitetaan ne yhteen ja katsotaan, että minkälaisia jälkeläisiä sieltä tulee. Se, että toki, että siinä lähdettiin jalostamaan sientä, sienikantoja tuommoiseen niin kuin biologiseen torjuntakäyttöön, niin sehän oli jollain tavalla niin kuin uutta. Mutta ei se, niin kuin sen hetkisessä toisessa työnantajassa tai mä olin kyllä Helsingin yliopiston palkkalistoilla silloin, mutta tavallaan siellä Metlan päässä kun keskusteli siitä, niin ei se niin kuin näyttäytynyt mitenkään erityisenä niin kuin innovaationa, että on tämä hyvä idea ja lähdetään tekemään tätä ja kysytään saataisiko yritysrahoitusta. Mutta sitten täällä yliopiston päässä, niin mä kuulin, että mun pitää tehdä keksintöilmoitus tästä. Mä tein keksintöilmoituksen ja sitten tuli innovaatioasiahenkilö tuli ovesta sisään ja sitten jatkettiin siitä. Ja mehän edettiin tässä niin pitkälle, että meillä oli niin kuin sopimus yrityksen kanssa, että kuka niin kuin nettoaa ja mitä tästä tuotteesta. Mutta se sitten syystä ja toisesta, niin sitä sitten ei koskaan otettu niin kuin kaupalliseen käyttöön. Saatiin kyllä ihan mahdottoman hyvä aineisto, josta syntyi tosi hyvä väitöskirja ja vielä niin kuin pohjia useammalle väitöskirjalle. Meillä oli tavallaan ne sienikannat siinä skriinattuna, niille oli ominaisuudet selvillä ja sitten me tiedettiin vähän, mitä me yritettiin jalostaa. Jälkikäteen kun on katsonut, niin huonostihan se meni.
Mutta se johtuu siitä, että me ei tiedetty oikein, että mitä ominaisuuksia se fenotyypin takana on niin kuin geneettisesti. Mutta kyllä sieltä tuli niin kuin todella kiinnostavia yksittäisiä mikrobikantoja. Ja sitten, jos ajatellaan mikrobia, niin se on vähän mikrobeiden jalostamista, niin se on vähän erilaista kuin tämmöisten korkeampien eliöiden, että sen jälkeen kun sulla on hyvä mikrobi, niin se periaatteessa elää ikuisesti. Tämmöisillä eliöillä, joita et pysty tavallaan niin kuin kloonaamaan tai aina uudelleen niin kuin laittamaan eteenpäin. Kun vaikka ne koirat, niin sitten kun se hyvä yksilö on, niin siinä on sitten semmoinen onnekas yhdistelmä ominaisuuksia ja sen jälkeen kun sitä koirasta aika jättää, niin sitten ne ominaisuusyhdistelmät sitten ne vaihtuu tavallaan taivaan tuuleen ja toivotaan, että pennusta saadaan yhtä hyvää tai parempaa. Aivan. Tuo on kyllä tosi kiinnostava esimerkki siitä, että tavallaan tehdään uutta, joka on niin kuin keksintämielessä keksinnöllisesti. Siinä on jotain uutta oivallusta, jossa on potentiaalisesti hyödynnettävää ja sitten lopulta, vaikka se ei etene sinänsä kohti markkinaa tässä tapauksessa tai näin, niin siitä on sit tutkimuksellista hyötyä. Sehän tässä on niin kuin ehkä aika hyvä piirre tai semmoinen tyypillinen, mutta niin kuin mukava piirre tässä tutkimuksen tekemisessä ja tutkimukseen liittyvässä niin kuin kaupallistamista tai keksintö-innovaatiotoiminnassa, että ne ei ole koskaan oikeastaan niin kuin vastakkain. Toki sitten varmasti, jos jotain lähtee viemään eteenpäin innovaatioprosessia pitkin, niin sitten työn painopiste aina välillä muuttuu. Mutta se, että tuo on tosi kiinnostava hyvä esimerkki siitä, että se on kuitenkin aika lailla sitä tutkimustyötä, jota tehdään, ja sitten siitä saattaa joku aihio lähteä liikkeelle. Mites sulle? Joo. Mä voisin oikeastaan jatkaa tuosta vielä, niin mehän sitten kun tavallaan se projekti oli ja meni, niin sitten mä jotakin vuosia myöhemmin sitten törmäsin semmoisen tilanteeseen, että meidän yksi niin kuin jatko-opiskelija väitöskirjatyötään tehdessä niin kuin löysi luonnosta mikrobikantoja, joilla oli selkeästi tämmöinen, niin kuin niillä olisi saattanut olla jopa niin kuin lääketeollisuudessa hyötyä. Eli ne pystyivät niin kuin tällaisia ihmisellekin tautia aiheuttavia sieniä keinoalustalla torjumaan. Ja sieltä eristettiin yhdisteitä ja siinä vaiheessa täällä Viikissäkin oli jo vähän innovaatiotukitoiminta pidemmällä, niin mä muistan, että tätä kehotettiin olemaan kertomatta seminaarissa niitä tuloksia nyt ihan kaikkia, koska tässä on potentiaalia tällaiselle. Mutta siitäkään nyt ei sitten semmoista suurta kaupallista menestystä tullut, mutta taas tuli niin kuin hyvä niin kuin tutkimus ja hyvät tulokset. Ja sellainen niin kuin tutkimusmielessä, jos syntyy innovaatio ja sitä lähdetään viemään eteenpäin, niin vaikka se sitten tavallaan menisikin innovaatiomielessä pieleen, mutta kun me ollaan täällä yliopistolla, niin ne voi olla hyvin arvokkaita sitten jälkikäteen. Juuri näin. Tuo oli myös kiva kuulla ja hyvä esimerkki. Miten sä näet nyt sen tuen, mitä sun omassa keississä ja sitten jatko-opiskelijakeississä niin on saatu, niin onko se ollut, miten se on vaikuttanut siihen, miten tavallaan nyt näet, että minkälaista tukea täällä on tarjolla? No mä en sitä nyt tunne sitä tämänhetkistä tilannetta sillä tavalla tarkoin, kun mä en ole teidän asiakas varsinaisesti. En mä niin tukitoimintaa pyöritä tässä. Mutta mulla on semmoinen näkemys, että se on, niin kuin parantunut huomattavasti. Että, no itse asiassa tälläkin hetkellä mulla on yksi tutkija, joka on palkattu. Mä oon palkannut hänet projektiin omilla rahoilla lyhyeksi aikaa. Ja siellä on niin kuin tämmöinen innovaatio liittyen siihen, että miten puiden terveydentilaa voidaan niin kuin tarkastella ulkoapäin. Sehän on niin kuin teknisesti vaikeaa, koska me ei nähdä puun sisälle. Puun sisälle en usko, että koskaan, toivottavasti olen väärässä, puun sisälle ei koskaan pysty näkemään, kun on sitä puuta päällä, mutta sellainen, niin kuin, että miten niin kuin tyvilahosta kärsivää puusto, miten se on niin kuin erinäköistä ja erilaista ja miten sitä pystyisi niin kuin eri tavallaan datatasoilla tarkastelemaan. Tarkoitus ei ole löytää niin kuin kaikkia, mutta semmoinen niin kuin saada yleiskäsitys siitä, että mikä on vaikka metsikön lahotilanne. Siinä on vähän sellaista innovaatiota.
pyörii sisällä, että minä en ole kaikista yksityiskohdista perillä, koska Niin. tässä on innovaatioita Joo. nyt ehkä syntymässä. Joo, ja toi on teemanahan niin kun miettii metsäalaa, niin on juuri semmoinen, joka on tosi tärkeä ja kiinnostava. Että meillä on ilmastonmuutos, meillä on jo muutenkin nämä taudit ja tuhot Kyllä. etenee ja sillä on todella iso taloudellinen merkitys koko metsäalalle, metsäketjulle. Ja siinä mielessä niin kuin kuulostaa tosi hyvältä ja niin kuin tästä meidänkin tekemisen näkökulmasta ja otolliselta, että kuulostaa siltä, että toi on niin kuin tavallista tutkimusta ja koska ollaan niin kuin tämmöisessä käytännön rajapinnassa, niin siellä on paljon otollisia kohtia, josta uusia kaupallisiakin ratkaisuja todennäköisesti syntyy. Meillä on tässä konseptissa on ideana, että me pidetään tämmöistä kahvikupin mittaisia keskusteluja ja huomaa tässä jo heti ensimmäisellä kertaa, että tässä niin vasta päästään vauhtiin, mutta me voitaisiin vielä vähän jutella siitä, että niin kuin vielä näistä sun käytännön omista kokemuksista, onko joku näistä projekteista tai tilanteista, joka olisi muuttanut sun niin kuin henkilökohtaista tapaa ajatella, että No varmaan se iso niin kuin harppaus oli juuri silloin, kun ajatus tavallaan syntyi siellä. Mä muistan, kun me silloin Metsäntutkimuslaitoksella erään kollegan työhuoneessa tästä keskusteltiin ja todettiin, että laitetaan tämä nyt paperille. Ja se ei ollut mitenkään niin kuin, nyt tehdään innovaatiota ja nyt tehdään keksintöilmoitusta, mutta sitten kun kävi täällä yliopistolla ja siitä sitten varmaan esihenkilölle puhui, niin se totesi heti, että eiköhän tuosta kannata nyt tehdä keksintöilmoitus. Josta en ollut niin kuin kuullutkaan, mä pidin sitä niin kuin, tavallaan jopa vähän niin kuin huvittavana, että nyt kun on yliopistolla ja sattuu keksimään jotain, niin pitää heti tehdä sitä ilmoitus. Kyllä. Tämmöistähän se asioitahan keksitään, niin, tutkijoita. Kyllä. Ja nykyisinhän tämä perustuu tähän yliopistokeksintolakiin, jossa periaatteessa meillä yliopistolaisilla on velvollisuus tehdä keksintöilmoitus silloin, kun tämmöinen aha-oivallushetki tulee. Ja sehän onkin mielenkiintoista, että niitähän tutkijoille tulee jatkuvalla syötöllä eri tavoin, ja se on tutkimushankkeiden ja tutkimuksen tekeminen on sitä samantyyppistä. Niin milloin tavallaan tulee sitten se hetki, että hei, nyt tämä onkin semmoinen, että nyt tämä kansis tehdä. Ja mä uskon itse, että tavallaan keksintöilmoitus on se matalin kynnys ja semmoinen, että niitä mieluummin tekee turhaan kuin jättää tekemättä. Joo. Ja se myös kehittää sitä omaa tavallaan sitä niin kuin sen oman juttunsa niin kuin niin kuin kehittämistä ja pohdiskelua myös vähän toisesta näkökulmasta. Että silleen se itse aina jostain syystä on tämmöinen byrokratia vierastava luonnostani ja tämmöiset erilaiset lomakkeet kuulostaa aina siltä, mutta tässä tapauksessa on myös ihan hyvää harjoitusta, että niitä pohdiskelee. Ja täällä on nykyään tietysti on ihan hyvät palvelutkin sitten tukemassa, että Helsinki Innovation Servicesta hissistä tulee äkkiä se asiantuntija, kun vähänkin vinkkaa siihen, että nyt olisi jotain mielenkiintoista ehkä. Se on tietysti hyvä. Joo. Ja jos nyt vähän peilataan tähän, nostetaan vielä tähän niin kuin sun henkkohtakokemuksesta ylemmästä tätä teemaa vielä niin kuin loppua kohti mennessä, niin miten sä nyt sitten näet nyt oman kokemuksen, oman tutkimusteemojen näkökulmasta, että ehkä erityisesti, että mitkä nyt meidän alalla on niitä kiinnostavia teemoja, joista mahdollisuus niin kuin tutkimuksesta syntyviä innovaatioita erityisesti on? No, tuo on vähän vaikea kysymys. Metsäala on aika laaja ja mä näkisin, että tietysti niin kuin sellaiset, missä ollaan niin kuin jo lähtökohtaisesti teknologioiden kanssa tekemisissä. Että mä puhun nyt niin kuin tämmöisestä perustutkimustaustasta, mikä itsellä on. Mutta sellaiset, joissa jo niin kuin tehdään niin kuin meillä esimerkiksi niin kuin erilaisissa teknologioissa tehdään jo aika niin kuin läheistä yritysyhteistyötä. Niin siellä varmaan semmoinen niin kuin sellaista niin kuin suurta innovaatiomassaa syntyy. Mutta sitten jos ajatellaan niin kuin isossa kuvassa koko niin kuin metsäsektori ja kansantalouden kannalta tätä asiaa, niin kaikkihan kaipaa koko ajan sitä
uutta paperia. Sellaista niin kuin korkean jalostusasteen tuotetta, jota voidaan myös tehdä niin kuin laajalla volyymilla maailmalla. Kyllä. Mutta mä en ole ihan varma, tuleeko sellaista niin kuin yhtä. Tuleeko niitä useampia pieniä ja miten sellaisella sitten se arvonlisä saadaan metsistä, niin se on, siellä varmasti tarvitaan lukuisia innovaatioita. Kyllä, ja erityyppistä osaamista ja erityyppisiä tapoja viedä sitä markkinoille. Niin. Kyllähän tämä niin kuin varmasti on vahvasti tässä tällä lailla tuosta näkökulmasta, niin tämä tämmöinen isojen teollisten toimijoiden niin kuin tapa tehdä asioita on ollut pitkään vallalla ja edelleenkin. Ja se on mielenkiintoista just nähdä, että miten sitten tämä aika, jossa painotetaan niin kuin pieniä ja ketteriä toimijoita, jotka sitten kasvaa suureksi ja näin poispäin, miten se näkyy sitten. Ja ehkä sekin on vielä nykyajassa mielenkiintoista, että yhä enemmän nähdään se, että nimenomaan tutkimuslähtöiset uudet tuotteet, palvelut ja kaupalliset aiheet niin on niitä, jossa se niin mahdollisuus on. Ja tästä ehkä tulee vielä tähän loppuun tämmöinen teema, että mitä sä sanoisit niin kuin nykyiselle opiskelijalle tai nuorelle tutkijalle, joka saattaa olla kiinnostunut tai pohtia tämmöisiä mahdollisuuksia, niin mistä tai miten pitäisi aloittaa? No vaikka sitä keksintöilmoituksesta matalalla kynnyksellä. Monestihan näissä sitten on semmoinen ajatusharha tutkijalla, että pitäisi heti niin kuin keksiä se lopputuote. Joo. Että mihin tätä voidaan käyttää tällaista vaikkapa sienikantaa, yhdistettä kemikaalia, softanpätkää, jotain oppivaa järjestelmää, jonka on koodailut. Niin että ei sen ajatuksen tarvitse olla heti sinne loppuun asti, sinne tuotteistamiseen asti, vaan se voisi olla niin kuin vähän jo aikaisemmassa vaiheessa sitten. Ja jos mä nyt oikein ymmärrän, niin tätä varten tällainen innovaatioekosysteemi täällä Viikissä nykyään on olemassa. Joo, kyllä tosi hyvä pointti itse asiassa, että se on juuri näin, että sitä helposti näkee senkin, tai pystyn niin kuin hyvin samaistumaan tuohon pointtiin, että se helposti näkee semmoisena, että okei, että nyt kaikki pitää olla valmista. Ja se on ehkä myös tutkijalle tyypillistäkin, että haluaa viilata loppuun saakka. Että se on se tapa, jolla sitten kuitenkin sitä tutkimusta tehdään. Se pitää sitten kestää sen niin kuin ensimmäisen hetken, kun sitä omaa juttuansa esittää vertaisille kollegoille jossain. Niin. Joo, voisin todeta tuohon, että kun tässä on paljon ihmisiä tavannut vuosien varrella, niin ne parhaat innovaattorit ei ole aina parhaita viemään niitä projekteja loppuun asti. Ne on vähän niin kuin kaksi eri ihmisryhmää. Joo. Tämäkin on tärkeä pointti ja hyvä pointti niin kuin tässä kohti, että ehkä tuohon edellisen kysymykseenkin, niin kuin, että sitä kannattaa tehdä porukalla ja erilaisilla porukoilla. Ja siitä tietysti tämmöinen tutkimusryhmämalli on hyvä, mutta monesti se, että sen oman ryhmän ulkopuolella on erityyppistä osaamista, erityyppistä ajattelua. Ja se, mitä tutkimuksessakin painotetaan nykypäivänä, monialaisuus, poikkitieteellisyys ja niin se on tutkimuksessa tai keksinnöissä innovaatiotoimissa kyllä vähintäänkin yhtä tärkeää. Mutta mä päätän tämän meidän keskustelun tähän. Todella iso kiitos, Risto, että lähdit messiin ja pääsit avaamaan tämän meidän ensimmäisen podcast-jaksomme. Ja teille kuuntelijoille kiitos seuraamisesta. Ja tosiaan tämä on Forest Innovation Talks podcast. Me nostetaan esiin puu- ja metsäalan innovaatioita, kokemuksia ja tekijöitä. Kiitos seurasta ja nähdään seuraavalla kerralla. Kiitos.